Tämä on hieno kone, ruma kuin mikä, mutta tekee kaiken. Ei vain sen mitä pitää, vaan tää oikeesti tekee kaiken. Nää on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja, kahvoja, näyttöä. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Seksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. Tämän koneen entinen omistaja sanoi, että mettäkonevalmistajat yrittää kilvan tehdä aina parempia ja parempia mettäkoneita. Ja kun ne raukat ei tiedä, että maailman paras mettäkone on jo keksitty ja sen nimi on Mini Brunetti. Eli FMG 678. Ruma kuin mikä, mutta tekee kaiken. Ei vain sen mitä pitää, vaan tää oikeesti tekee kaiken. Vanhat kunnon Putinin-pääkahvat nappuloilla. Ipsin laatikot, niitä on ilmeisesti jo kopeloitu aika paljon, kun niistä on nämä kannetkin on revitty pois. Ja sitten tää on tosiaan niinku huvittava tämä malli, että runkonivel löytyy tuolta, kuormatilan alta, hirmuisen pitkä tää etuvaunu. No sehän on tasan tarkkaan keskellä tota konetta. Tää tosiaankin menee niinku eturenkaat menee just sieltä, mistä takarenkaatkin. Tää oven paikka, mä en tiedä kuka tämmösen on keksinyt, että laitetaan ovi tähän sermin ja hytin väliin. Ei se mitään, tyylipisteitä ei näissä hommissa jaeta, ei ainakaan ulkonäöstä. Kuormaaja on katolla tuossa noin ja sillä tavalla, että on sitä muuten jonkun verran hitsattu joskus. Hirmuiset palkit ja tässä, mutta voin sen sanoa, että näkyväisyys on kuin Skorpionissa. Saattaa olla muuten tuulilasi myös vähän öljyssä näin vanhemmassa vehkeessä, mutta mikäs siinä? Se on tarkoitettu mettään. Ei tää voittanutta oo. Näillähän ajetaan täällä usein on nää. On näitä erilaisiakin tullut vastaan, mutta yleensä on nää ihan vaijerivivut eteen ja taakse vipu. Yhdestä vivusta kääntää, niin toinen vipu heiluu tuolla. Mitenkäs tää on? Tällä ohjataan tällä vasemman puolen vivulla ja täältä oikealta puolelta löytyy sitten ajovivut, niin siinä mennään. Että tää on hydraulivetoinen kone. Oikeastaan samanlainen voimansiirto, mitä uudemmissakin. Hydrostaatillahan tää liikkuu. Olkoonkin, että vaijeriohjattu hydrostaatti, mutta kuitenkin. Ja sähköllä ohjataan kuormaajaa, joka oli tuolla, se venttiili tuolla katolla, niin se me tehdään. Sinänsä perusjuttu ja Monsun Tisonin venttiili. Ainut erikoisuus siinä on, että tuolle käännölle on kellunta, joka nyt on oikeastaan kaikissa koneissa, missä kuormaaja on tässä hyttivaunussa, eli Timperiakin 80 ja Valmetin 820. Niissähän samanlaiset kelluntaventtiilit löytyy. Kellunnan katkaisija. Eikös tämä ole ollut se kellunnan katkaisija? On jo ollut. Tuosta, joo. No, johdatetaan se tähän samaan, niin saadaan se pelittämään. Siinähän se meneekin. Tuolla on kojetaulu. Otetaan nämä vanhat ehkä pois. Mutta tiukassa nämä ruuvit. Ei lähtenyt tuo toisella puolella oleva kahvakaan liikkumaan mihinkään. Mutta vastakkaiselta puoltahan tää aukeaa. Ei oo tämmöstä päivitystä tämä kone vielä elämänsä aikana nähnytkään. Otetaan se takaisin. Aika jännä. Tarkoitettu avautuvaksi toiselta puolelta, mutta ei se. Joo, pitkä ja vääntynyt ruuvi. Otetaan se pois kokonaan. Kyllä se vielä meni. Mihinkään ne meidän uudet kahvat jää? Tulikohan otettua edes mukaan? Ei. Niitä ei enää tarvita. Eipä niillä oikein mitään enää teekään. Sen verran moneen kertaan niitä varmasti putsailtu. Ups. Ja uudet tilalle. Aika paljon pienempi. Se on sitten... Kyllähän se loppukädessä on mielipidekysymys. Kummalla sitä kahvalaista haluaa ajaa. Minähän en tiedä muuta kuin, että meille asti kuuluu mielipideet vain ainoastaan niistä, jotka päätyy näihin minipipuihin mieluummin. Sen tiedon pohjalta sanoisin, että kyllä aika moni haluaa niloja. M8 ruuvit puuttuu. Kyllä löytyy. Vähän pitkiä on, mutta
Näihin hommiin ei päde se, että pitkä on pilalla, mutta lyhyttä voi jatkaa. Mutta mä en välttämättä tota jatkokappaletta edes tarvita tohon, koska tulee aika hyvin oikealle. Kyllä näillä selvitään. Joo, ja jos rikkoja on. Voisin tykätä tuota vanhaa tätä vipuakin tuossa välissä. Se ei tää kiristyä ihan tarpeeksi. Eikä se mahu pyörimään estissä. Mä en tiedä. Kyllähän se siihen jää. Tuota pitää vähän kiristää. Muutama rikan laittaa väliin. Joo, ei kiristy riittävästi. Kelpaako tämmöiset muut karit? Oikein hyvin. Erilaisia rikkoja. Joo, kyllä ne sinne mahtuu ja... Kiitos. Laitetaan nylokilla, niin ei yhtä helposti löysty. Rikka on pikkusen iso, mutta sitten pysyy. Pienempi räikkä. Helpompi käyttää. Ehkä hitusen jää matalalle tää kahva. Onneksi sitä pystyy säätämään käden sijaan. Kun vanha kahva on ollut aika paljon korkeampi kuin uusi, niin se aina nuo kiinnikkeet on sen verran matalla, että usein tulee tänne välikappale laitettua siihen väliin. Mutta nyt me ei laiteta viestiä pukkaa. Onneksi pelkällä tällä kahvan kiinnikkeellä ilman jatkovartta, niin sitä saa nostettua jonkun 5 senttiä ylöspäin. Se on varmaan just sopiva. Yleensä melkein tulee suosiolla laitettua nuo jatkovarreksi, mutta tää varmaan menee ihan ilman. Sitten nuo kahvat kiinni, renkaat, kiinnitysruuvit. Lyhyemmät ruuvit tuohon. Kahvassa on vasen sanottu. Vasen on minun oikealla puolella nyt. Lävitte kiinnikerengas yläpuolelta kahvaan kiinni. Ruuvit menee tosta ihan painamalla tosta puhkasee ton kahvan suojakumiin, niin siellä ne pysyy. Näin. Oikealle kädelle sama homma, eli kahva alakautta läpi, rengas yläkautta paikalleen ja ruuvit survastaan tuosta muovista läpi. Ihan, kunhan vaan reikä löytyy tuolta alta, niin ne menee kyllä ihan kevyesti painamalla. Moni sitä pohtii, että mitenkä nämä pitäisi tästä laittaa läpi. Kyllä mä sen myönnän, että minun virhehän se on, että silloin kun tuota muovia tein, niin unohtu piirtää nuo ruuvin reijät siihen muoviin, niin sit niitä tuli joku 1000 kappaletta semmosia, missä niitä reikiä ei oo. Mutta mikäs tossa, kun ei se onneksi sen isompi homma oo, että sen kun painaa vaan, niin tuon hyvä puoli on se, että ei ole niin väliä missä asennossa tuo muovi siinä on, että siitä työntää ruuvit lävitte, niin se on hyvä. No. Se on siinä. Onko meillä vivut keskiasennossa? Kai. Kokeillaan miten tää käynnistyy tää vehje. Sammuhan tää avaimesta. Joo, se mun mielestä sammuu. Ja sen pitää järjestä sammuu. Eikö tätä hehkuttaa? Onko tässä vuoret? Niinhän tässä taitaa olla vuoretin vehjeet. Eikä se ratikan moottori. Onko? Natikka. Voitais se vähän hehkuttaa, mutta sataa vaan niin se. No hoi. Öljyvalo palaa koko ajan. Jaa, ei maha mitään. Ei maha. Joo. Nyt se sammukin. No niin, nyt me kokeillaan liikkeitä. Hyvin varovasti. Oho, onpas isot minimivirrat täällä. Vanha venttiili niin toimii hyvinkin pienillä virroilla. Ei kun se on 24 voltin kone. Ei kyllä tää on. Ei tää 24 voltin kone on 12 voltin vehje tää. Kauhistus. Pitää saada pienentä johonkin 200 mA. Joo, ja maksimivirrat 600. Eiköhän semmoset riitä jo. Laitetaan kaikkiin kahvoihin ensinnäkin samanlaiset
Ai niin, se on se Tommi, joka yrittää soittaa tuota katolta. No moro moro, mä luulin, että joku yritti nyt luukuttaa pahimmalla mahdollisella hetkellä. Säätelen vähän virrat sopiviksi. Noin. Kokeillaan tuo nosto, sehän toimikin. Se rysäytti tollain paineet pois. No ei se meitä tässä vaiheessa kiinnosta. Kokeillaan taitto. Onko? Oi! Pelottaa, että tuo koura lentää tuohon oven kylkeen. Noin. Kääntö. Aika ärhäkkä tää kaveri. No pitää säätää nolli virrat. Eihän ota kattoon kiinni. Katsotaanpas jatke. Jatke on oikein. Rotaattori on oikein ja koura on oikein. Kaikki liikkeet meni, no nuo 3 liikettä oikeastaan tuurillansa sattu menemään oikein. Noin. En tiedä näkyykö siihen kameralle mitään tuosta, mutta meillä on nyt kiire Luopioisten liekkiin syömään lounasta ja sen jälkeen ajetaan kone ulos ja testataan. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moro!